Hei, oikein ihanaa keskiviikkoa. Täällä kuulkaa tekoroihut jälleen roihuaa ja me ollaan Seiskan heimoneuvostossa. Mun nimi on Niko Saarinen ja mä olen hieman yllättynyt, että meillä on oikea elävä ihka elävä ihminen siinä mun vieressä. Moi. Moi. Kerttu. Moi Niko. Hei, tämän lystin meillä mahdollistaa huippukiva.fi, eli jos haluatte mennä kampanjasivuilta katsomaan tällaiset niin kuin selviytymistarpeet, että mitä sä tarvit sinne makuuhuoneeseen, niin tuolta alhaalta löytyy se boksi, niin käykää ja sieltä saa ilmaiset kondomia vaikka ja mitä mukaan. Hyi, Kerttu on ihan kauhuissaan. Niin on mäkin. Hei Kerttu, kiitos että tulit. Kiitos kun kutsuit. Sä sanoit ennen, kun me aloitettiin nauhoittamaan, että sä oot nyt niin paljon puhunut selviytyjistä, että tää on viimeinen kerta. Joo, tää on viimeinen kerta. Only for you. Only for me. Ei, mutta on kyllä tosi paljon tullut just Instas-viestejä ja se on ollut tosi kivakin, että on saanut ihmisiltä palautetta ja ollaan niinku ihan kommunikoitukin. Ja on itsekin puhunut storissa ja tota feedissäkin niinku tästä positiivisuudesta ja muista aiheista, mitkä tähän liittyy. Ja sit on muutamassa podcastissa just käynyt vieraana. Että totta kai on ollut kiva just näitä käsitellä, mutta liikaa alkaa olla jossain vaiheessa liikaa. Hei, nimimerkillä niin kun mulla on podcastit ja Seiskan heimoneuvostot, Q&A:t ja vittu Insta-livet ja kaikki. Mä oon ihan semmoisessa selviytyjä kuplassa. Mutta Kerttu, silloin kun sä lähit selviytyjiin, koska sähän tunnet itsesi, että sä tiedät, että sä oot positiivinen, niin jopa mä mietin, että eikö sitä voisi ajatella niin, että positiivisuus on niin kuin valttikortti tollaisessa ympäristössä? No näin mä niinku ajattelin, että mähän on jumppaohjaaja ja jotenkin tykkään sit kannustaa ihmisiä tsempata. Ja mä ajattelin, että ehkä se on sit kiva siellä, että kun on nälkä ja kylmä, niin että sitten joku jaksaisi ehkä vähän kannustaa ja olla silleen, että we can do this. Et muutenkin mun mielestä lähtökohtaisesti elämä ei ole niinku paskaa, että mun mielestä elämä on lähtökohtaisesti kivaa. Niin sit jotenkin se, että sit kun tulee vaikeeta, niin paremmin siitä selvii, jos niinku jaksaa uskoa, että okei, nyt on vähän hankalampaa, mutta kyllä tää tästä. Mm. Mutta just se, mistä mä puhuin vaikka mun Instassa, olikohan se eilen, että mä en todellakaan ajattele, että se silleen, että ei saisi olla mitään negatiivista. Että niinku totta kai kaikki ärsyttää välillä ja se on täysin ok ja negatiiviset tunteet on niinku osa elämää. Ja se on täysin sallittua, että se positiivisuus ei tarkoita sitä, että mä pitäisi koko ajan olla silleen jee, jee, bileet, vaan niinku, ehkä just se, että kun tulee vaikeita, niin kaikki ei lopu siihen, vaan aina niistä vaikeuksista pääsee toivottavasti kuitenkin yli. No toivon mukaan varsinkin selviytyjissä on aika tärkeää, että pääsee negatiivisten tunteidenkin yli. Mm. Mutta tota noin, kerrotaan meidän katsojille, eli heimot twitsattiin, yhdistettiin, tai siis tälleen sekoitettiin. Mennään nyt siihen ajassa taaksepäin, eli aasat ja vaanit niin kuin sekoitettiin. Sä siirryit vaaneista aasoihin. Ja sulla oli ainoa liittolainen periaatteessa niin kuin Juuso, ketä tuli sun mukaan sinne. Sitten sä jouduit vähän niin kuin bluffiksi, että sulle huijattiin, että ollaan äänestäjä Joulin ja kaikki muut äänestikin Juusoa. Ja sitten sä jäit leiriin aika yksin. Ja sitten aika monessa haastattelussa sanoit, että jos te häviätte kilpailun, niin sä tiput seuraavana. Mutta sitten kuitenkin selviytyissä juonenkäänteitä tapahtuu, niin sitten heimot yhdistettiin ja sä selvisit yhdistymiseen. Mutta tuliko sulle niin kun, sitten tuli nämä mustat äänet, 5 mustaa ääntä täältä grillipileistä, niin oliko se eka kerta, kun sulle valkeni se, että näitä muita ihmisiä oli ärsyttänyt sun positiivisuus, vai oliko sä kuullut jo siellä Aasian saarella, niin kun, että he jotenkin niin kun näkee negatiivisena sen, että sä oot positiivinen? Kyllä mä huomasin jo siellä Aasoissa, että musta tuntui, että mä ehkä vähän pikkasen jotenkin ärsytin, ja oli hankala päästä siihen porukkaan mukaan. Et jotenkin aluksi, kun mä siirryin sinne, niin toki mua harmitti, että sä et jäi niin kuin liittolaiset toiselle puolelle, just varsinkin Suvi, kun meillä oli synkannut hyvin, ja Sabina, niin sit niin kuin se jo lähtökohtaisesti harmitti, mutta mä ajattelin, että mä niin kuin lähden tässä ihan täysin avoimin mieli katsoa, että mitä tästä tulee, että ehkä meillä synkkaa, mutta aika nopeasti huomasin, että jotenkin jäin ulkopuoliseksi siitä porukasta. Ja sit siitä tuli jotenkin sellainen, että se noidankehä, että mä huomaan, että mä ärsytän, niin sit mä en uskalla oikein sanoa mitään negatiivista, koska sit mä ärsyttäisin lisää. Ja sit se mun koko positiivisuusaspekti menee, että se niinku korostuu ja pyörä ja lumipallo vaan kasvaa. Mm. Et eihän mä välttämättä muuten olisi ollut koko ajan niin, niin positiivinen. Mm. Mut oli vähän sano olla, että mä en uskalla sanoa mitään, koska mä en halua oikeesti enempää ärsyttää ja haluan olla vielä pelissä mukana. Niin sit se, ehkä se positiivisuus niinku siitä sit vielä enemmän korostui. Tota noin, kun mä itse selviytyissä olleena, jos et tiennyt, mäkin olisin. Ai jaa. niin mä mietin itseäni, että mikä on pahin skenaatio itselle. Ei se, että vaikka joutuisit niinku tunnin olemaan kottikärryjen kaa tai
olisit pää alaspäin vedessä, no okei, ehkä sekin voisi olla inhottavaa, mutta tiedätkö se, että jää niin kuin NS-ulkopuoliseksi tai silleen ilman liittolaisia, niin se oli asia, mikä mua pelotti itteeni henkilökohtaisesti eniten. Ja sit sulle periaatteessa käy se, mutta silti sä jaksoit niin kuin tsemppaa, mutta tuntuuko se niin kuin, tuliko koskaan sellainen olo, että ei helvetti, että tää on ihan hirveätä? Siis tuli kyllä oikeesti, että mulla oli aika kurjaa siellä Aasoissa. Ja mä koko ajan vaan sinnittelin silleen, että sit kun heimot yhdistyy, niin mä odotin, että sit niin kuin mä näen taas teidät sieltä toiselta puolelta ja tilanne muuttuu ja niin kuin peli alkaa tavallaan uudestaan. Ja sit tuli ne mustat äänet ja tavallaan se niin kuin vesitti sen koko tunnelman siitä, että jes, heimot yhdistyy. Sit mulla tuli hetkeksi sellainen olo, että okei, te kaikki varmaan vihaatte mua. Ja niin kuin, kyllähän mulla oli siinä yönä sellainen olo, että mä lähden vaan kotiin, että miten tästä voi niin kuin enää jotenkin niin kuin, että jatkaa eteenpäin. Mut sit toisaalta tuli kans sellainen, että nyt kun täällä ollaan, niin kai tämä nyt vedetään täysillä. Ja se, että jos mä nyt alkaisin itkeä jossain nurkassa, niin mua niinku ihan sekin ärsytti, että tykkään kuitenkin olla sisukas ihminen, että en olisi niinku siihen kyön, että olisin vaan luovuttanut ja lähtenyt kotiin. Mikä se sun kysymys oli? Niin, että oliko niinku, et se ahdistavaa periaatteessa ne tunteet, kun tajuu, että jää ulkopuolelle jollain tavalla? Niin, että oli se kyllä oikeasti tosi ikävää. Ja niinku, kyllä mä nyt ohjelman jälkeen ollaan juteltu kaikkien kanssa ja on tajunnut, että en vaan välttämättä kaikkia niin kuin ärsyttänyt mitenkään. Ja tulin tosi monenkaan, niin kuin suurimman osan kanssa hirveän hyvin toimeen. Mutta siinä tilanteessa ne jotenkin vielä kärjistyy tuollaisen äänestyksen jälkeen, niin oli kyllä niin kuin tosi yksinäinen olo. Kun on nyt paljon netissä spekuloitu, että nämä grillipileiden äänet annettiin niin kuin ihan tunnepohjalta, mikä niin kuin katsojat piti sitä aika huonona ratkaisuna, että nythän olisi ollut niin kuin täydellinen tilaisuus pelata vaikka Minut ulos tai Karo, ketkä niin kuin on silleen niin kuin vahvois liitoissa, että nyt meidät olisi pitänyt rikkoa, eikä lähteä vaan tunnepohjalla äänestään sua. Ja kyllähän siis se oli tosi outo ilta, kun mehän ei silloin muistaakseni, kun me oltiin leirissä, niin mehän ei edes oikeastaan nähty sitä mahdollisuutta, että sä saisit niitä ääniä. Et mehän oltiin aika varmoja koko ajan, että minä tai Karo saadaan. Mulla oli kyllä itsellä sellainen olo, että mä saan niitä ääniä, koska mä olin vaistanut sen, että mä ärsytän siellä Aasoissa. Niin mulla oli sellainen olo, että siellä ei ole nyt ketään ihmistä, joka tiedät, sä pitäisi mun puolia. Et esimerkiksi Karolla mä tiesin, että Elias pitää puolia ja niin kuin, sähän et ärsytänyt ketään, niin kuin, että kaikki dikkas susta. Niin mulla oli jotenkin sellainen, että ei vitsi, että tässä varmaan nyt käy silleen, että kyllä mä ainakin jotain ääniä saan. Mutta sitten, että niinku, totta kai tuntuu pahalta, että sä saat ääniä, mutta jotenkin mulla oli ainakin, en tiedä oliko sulla, mutta mulla oli ainakin kuitenkin koko ajan sanonut olo, että tää on peli, että tää ei ole oikeet elämää. Että kaikki te ihmiset, vaikka sä olisit niinku äänestänyt mua, niinku äänestitkin ja näin, niin sit mä tiedän, että no ihan sama, niinku, että tässä on pakko äänestää jotain, että ei sitä mitään järkeä jäädä kantaa kaunaa, koska se on pelitilanne. Että sitä ei voi millään tavalla siirtää sieltä tähän oikeaan elämään. Ja kun selviytymistilanteet käy tosi nopea, niin sitten kun sä olit saanut ne 5 ääntä, niin kuin tänä iltana, niin seuraavana päivänä oli tämä palkintokilpailu, jonka sitten Christian ja Artsi voitti vähän niin kuin kyseenalaisin menetelmiä, että he liittoutui yhteen, että he niin kuin tiputti Marjannen pois. Ja silloin kun me palattiin leiriin, niin se tilannehan niin kuin ekaa kertaa Pohjolassa alkoi paistaa aurinko sun suuntaan, koska yhtäkkiä tuli se, että Artsi, että nyt se lähtee Artsi. Ja mehän laskettiin ne äänet ja me oltiin silleen, että vau, ne riittää. Tuliko siitä se toivon kipinä, että jes, että nyt se on Archie, ketä lähtee? Totta kai tuli, mutta en mä uskaltanut siihen luottaa, koska mulla oli niin epävarma olo, että niin kuin, mä jotenkin vaan olin siellä leirissä ja vähän ulkopuolelta niin kuin tarkkailin, että okei, no kuka nyt ärsyttää ja mitä nyt tapahtuu. Että mä oon sieltä parempi olla vaan hiljaa ja katsoa, että mitä tässä nyt sitten tapahtuu ja antaa teidän sitten tehdä se päätös, koska en kokenut, että mä olisin voinut siinä enää niin kuin mitään tehdä. Että en olisi voinut teitä niinku mitenkään vakuuttaa äänestä Archia. Niin. Luuleeko, että mä olisin voinut? No en mä tiedä oikein, kun se oli, niinku, kun se oli vähän semmoinen, niinku, että jos siitä yksi lähtee niinku siitä liitosta, että äänestetään Archi pois, niin sittenhän se, koska me tarvittiin kaikki nämä äänet, että me oltaisiin saatu niinku sut pidettyä siellä. Ja sitten Karo kertoi meidän podcastissa, mä en muistanut tätä tarkkaan, mutta että Marianne oli vähän se kysymysmerkki, että hän ei olisi äänestämässä Archiita. Eli periaatteessa vaikka me kaikki muut oltaisiin niinku äänestetty Archie, niin kun me tiedettiin sitten, että Archie ja Krisu
ja Marianne äänestäisi sua, niin niiden kolmen äänet riittää tiputtaan sut. Niin, eikö se ollut kans, että amuletti oli löytynyt? Joo. Ja sittenkin Risu ja Archie oli niin hyvää pataa. Joo. Niin sit siitä, että olisiko Chris antanut sitten Archielle amuletin sinne. Mut sit niinku, totta kai tää sarja niinku, jodelhan räjähti tästä ja niinku, tää nähtiin tosi vahvana, niin kuin esimerkiksi Kimmo Vehviläinenkin sanoi Ekstrassa, että tuli jopa niinku, koulukiusaamisvipat, niin koitko sä sen jossain kohtaa jopa niin niinku, ahdistavaksi silloin, kun me mentiin sit sinne nuotiolle tän niinku, heimoneuvoston jälkeen, kun sä olit saanut ne 5 ääntä, niin koitko sä, niinku, että siinä alkoi semmonen, niinku, miten sen voisi sanoa, niinku, kiusaamisrinki tai... Mun mielestä se tilanne niin kun oli ihan tosi hassu, että muistatko kun istuttiin heimoneuvoston jälkeen siinä nuotiolla? Joo, joo. Ja mä kysyin, että miksi te äänestitte mua? Ja sit musta tuntui, että jokainen yksitellen kertoi, että no mua ärsytti tää. Ja toinen sanoi, että no mua ärsytti tää. Niin kyllähän se nyt oli vähän sellainen, että kaikki kertoi, niin kun, että mikä mus on vikana ja mikä mua ärsyttää, eikä kukaan muu siellä leirissä sellaista joutunut kuuntelemaan. Koska yleensähän niin kun sut äänestetään pois ja sä lähet pois. Ja sit kun te näette oikeassa elämässä, että sille ihana nähdä sua. Mutta niin siinä tavalla, että mä joudun oikeasti kuuntelemaan sen, että toki mä itse kysyin, koska mä halusin tietää miksi. Mutta oli mulla vähän sanoa, että et itse, jos olisi ollut, että vaikka sä olisit ollut siinä, niin kyllä mä niinku olisin sanonut jotain silleen, mutta hei, et niinku, ei se ole näin vakavaa, tämä on vaan peli, niinku, että pelissä tehtiin näin. Mutta olihan se jotenkin outo tilanne, että musta tuntuu, että kukaan ei sanonut mitään niinku kivaa. Et kaikki oli vaan silleen, että no, et mä nyt äänestin, koska sä ärsytit. Tai tiedätkö, muistatko sä? Muistan siis, ja mä sanoin, että se oli ehkä niinku kiusallisimpia tilanteita koko selviytyjen niinku tohon mennessä. Et se oli jotenkin ihan järjetöntä, koska sit musta tuntui, että kun yksi oli päättänyt lauseen, niin sit toinen oli, mut niin, sit oli vielä tää. Joo. Tiedätkö, että se vaan jatkuu ja joo, jatkuu. Joo, joo. Että sä olit ehkä vähän liian lähellä ja toinen sanoi, joo, totta. Ja sit oli vielä se, että sä olit liian ärsyttävä, liian positiivinen. Joo. Mä sanoin, että okei, että apua. Ja sit vielä se, että kun joku sanoi, että mä en sovi leiriin. Siis kaikki on se, että niin, että sä et oikein sovi sinne leiriin. Musta on tosi hassua, koska mähän olen hengannut sen jälkeen monien ihmisten kanssa niin kuin ystävystynyt ja niin kuin viettänyt aikaa ja meillä on mun mielestä ollut mukavaa, kun sunkin kanssa ollaan hengattu. Niin en mä sit tiedä, mikä siinä oli, että en sopinut sinne leiriin. Et oli aika jäätävä olo kyllä lähteä sieltä pois. Niin, mutta mä luulen, että se on varmaan toi, että et sovi leiriin, että se on vaan tiedäks semmonen helppo tapa sanoa, niin kuin, että hei mä nyt äänestin sua, että sulla on huonot energiat, mitä tuolla nyt kuullaan joka ikinä viikko ja sä et nyt sovi tähän ryhmähenkeen. Paskan helvetti, me ollaan selviytyjä, siellä nyt varmaan on taustalla jotain muutakin, mutta toi on tämmönen kevyt versio sanoa. Mutta okei, joo, tilanteet oli negatiivisia, mutta sitten mennään tähän jaksossa nähtyyn Archie Elias pieneen kinaan. Niin mä haluaisin siitä sanoa, että meillähän oli, muistaksä, kun se ei näkynyt jaksossa, mutta sulle... Naurattaako oli se Salon Seija Sala? Että siellä oli oikeasti ihan superhauskoja hetkiä, kun siinähän niin. Te laitoitte just tukkaa. Kuka laittoi sun tukkaa? Et mä laitoin Karon tukkaa. Ja sit mä heitän vaan läppää, kun pojat alkoi niinku kiljumaan siinä. Mä vaan, että joo, sori, että tää meidän kampaamo on tässä Konalassa, että täällä on vähän niinku tämmöstä meininkiä. Että olihan meillä siis hauskaa. Oli, siinä. Ja siis se, niinku, mikä mun mielestä ei näy niissä jaksoissa, niin niiden mustien äänien jälkeen, kun mäkin niinku ajattelin itselleni, että ihan sama, että tää on peli, että mä niinku tunnen teidät oikeesti niinku ihmisinä, ja mä tiedän, että tässä ei ole mitään ongelmaa niinku tulla toimeen, ja mä tiedän, että teitä halua mulle mitään pahaa, että kyllä mä sen tiesin koko ajan. Ja sit kun mä pääsin itse siitä yli, että okei, mua äänestettiin, niin mun mielestä meillä alkoi tulla sellainen ihan hyvä henki sinne just ennen kuin mä niinku lähdin. Ja just nämä hiusten laitat ja kaikki. Niin. Mutta se ei ehkä näkynyt siinä jaksossa, että meillä oli niinku tosi kivoja hetkiä siellä. Mutta oliko sulla, niinku, jos nyt vähän verrataan sitä, niinku, että sä tulit sieltä Aasoista, minne sä olit joutunut, niin sulla kuitenkin varmaan, niinku, tai oliko niinku kivempaa toi niinku yhdistymisvaihe, niinku, että oliko leirissä niinku jotenkin kuitenkin vähän vapautuneempi olo? No ehkä joo. Että sitten kun tavallaan enemmän ihmisiä, niin sit sä väistämättä hakeudut sellaisten ihmisten kanssa, kenen kanssa ehkä sit vielä paremmin niinku synkkaa. Et musta oli kiva, että mekin päästiin samaan heimoa. Ja mä niinku ajattelinkin, että jos mä olisin jäänyt, niin olisi varmaan jotain sunkaan niinku liittoa yrittänyt no, kyllä tehdä. Kyllä mä luulen, että me oltais sinä, minä, Subi lähdetty. Mutta tossakinhan niinku monihan oli silleen, että kun tuolla on vähän ehkä niinku selkeästi 2 isompaa liittoa, ja sä olit vähän se, kenelle ei ole liittoa, niin sitten niinku monihan niinku esimerkiksi, kun mä katsoin Saraa ja näidenkin IG-storei, niin vähän perusteli sitä, että sä olit vähän sellainen villikortti, että jos sä olisit niinku, sut olisi otettu jompaan kumpaan isoon, tai että sä olisit siirtynyt jompaan kumpaan isoon niinku ryhmään,
mitään, niin sä olisit niin tullut tosi vaaralliseksi pelaajaksi. Et niin. Niin kun, et sitä vähän niin kuin, että eihän se välttämättä ollut pelkästään se, että heitä olisi ärsyttänyt sinä, vaan niin kun, että sut nähtiin vaarallisena niin kun, pelaajana siinä vaiheessa, että sulla ei niin kuin... Niin, totta kai. Mutta tavallaan myös se, että musta olisi aika helposti saanut osan liittoa, jos olisi vaan niin kuin kysynyt, että hei, ootko meidän kanssa? Niin mä olisin ollut silleen, joo. Niin kuin ihan kummalta tahansa kuka olisi ekana kysynyt. Niin kuin, okei, no varmaan just niin kuin Suvin kanssa olisin halunnut lähteä rakentamaan. Mutta niin kuin musta olisi saanut helposti yhden lisää äänen sille, kenet halutaan ulos. Niin ehkä sitä ei sitten nähty. Mutta mua ärsyttää siis niin kuin yksi, mitä mä, ja mä muistan, me puhuttiin tästä silloin kuvauksissakin, että se mustat äänet, se oli vaan jotenkin ehkä juonellisesti tosi tylsää, että kaikki viisi tuli sulle. Se on tavallaan niin kuin, että peli on aika lailla pelattu, jos siellä on jo viisi ääntä. Toki on aina mahdollisuudet, että mä olisin voinut jotenkin kääntää sen, niin sehän olisi ollut tosi hienoa, että mä olisin saanut sen käännettyä. Niin kuin, että siitä olisi tullut kiva draama, mutta toisaalta oikeasti, jos on jo tolleen ääniä pohjalla, niin onhan se aika hankala sitten sieltä. Ja siis mä katsoin sen jakson aikana Twitteriä, siellä jengi oli ihan silleen, kun meillä oli se koskemattomuuskilpailu, eli piti olla varpaillaan. Ja se oli vähän silleen, niin kuin, että kaikki ajatteli, koska sähän olit ihan järjettömän sisukas muun muassa siinä kottikärryn tehtävässä. Mehän oltiin sunkaan, niin kuin, meillä oli vain sekunnin ero, kun sä tiputit, niin mä tiputin omani sen jälkeen. Niin että kaikki oli silleen kotikatsomoista, että vitsi Kerttu vietän. Ja kun me muistaksesi silloin, kun me nähtiin se kilpailu, niin mehän oltiin jo silleen, että tämä voi olla sun kilpailu. Mm. Niinpä, ja siis mua ärsyttää, koska se olisi oikeasti voinut olla. Mutta en mä tiedä, mä huomasin itsestäni sen, että jotenkin niinku se alkoi tosi paljon painaa se väsymys. Ja kyllä jotenkin varmaan ne mustat äänetkin niinku jotenkin henkisesti paino. Et mä muistan, kun me tultiin sinne kisapaikalle, mä katsoin silleen, että okei, tää voisi olla mun kisa. Mutta sitten samaan aikaan musta tuntuu, että mä oon niinku niin jotenkin loppu, että mä haluan yrittää ja mä haluan yrittää skarpata. Mä oon niin väsynyt, että musta tuntuu, että kun se tuuli puhaltaa, niin mä vaan kaadun tästä alaskoon. Jotenkin niinku ei ollut luovuttanut, mutta sitten oli vähän sellainen, että oli tosi hankala enää löytää se energia sieltä. Ja siis se kilpailu, mikä nähtiin TV:ssä, niin se oli ihan järjetön se alku. Muistaaksä, kun meillä ei meinannut kellään pysyä ne palikat, kun se tuuli oli niin valtava, että siinä oli kyllä haastava tehtävä. Oli. Ja siis oli niin kylmä, että niinku musta tuntui, että vähän niinku täris koko ajan, kun tuuli puhalsi, että sekin niinku oli siinä. No mikä oli sitten, niinku, jos mietitään selviytyjiä kokonaisuudessaan, niin jäikö sulla kuitenkin niinku positiivinen fiilis, semmoinen, että jes, olipa ihana, että mä lähdin messiin? Jäi ehdottomasti. Ja onhan toi niin ainutlaatuinen kokemus, että ei varmaan koskaan tule enää tollaista. Niin kyllä on niinku tosi kiitollinen, että pääsin mukaan ja voisin lähteä uudestaankin. Että vaikka tapahtui kaikkea ikävää, niin mitä mä oon mun Instaskin puhunut, niin musta tuntuu, että mä ehkä jotenkin opin noista asioista ja kasvoin ihmisenä ja tuntuu, että on saanut tosi paljon itsevarmuutta. Varsinkin sellaiseen, että uskaltaa sanoa niin kuin vielä rehellisemmin sen, mitä mieltä mä oikeasti oon. Ja sitten jos ei kaikkien kanssa synkkaa niin hyvin, niin so what? That's life. Se uppaa. Sittenhän tolle. Niin, ei kaikki tarvii miellyttää. Ei ja, ja sitten kun se, niin kuin mua vähän kun mä näin niitä jaksoja, kun sä aloit siellä pohtimaan, että on hyvä paikka niin kuin itse opiskelulle ja tämmöiselle, kun saa palautetta. Ja mä olin ihan niin kuin kauhuissa, niin kun mä näin niitä sun haastatteluja, että mä olin, että Herran Jumala, älä anna noiden ihmisten niin kuin nyt, tiedätkö, vaikuttaa mihinkään. Tai tiedätkö, mutta ehkä siellä sitten vaan alkoi kelaamaan silleen niin kuin jotenkin, että no olisiko mun nyt, että pitäisikö mun olla erilainen ja onko mä nyt liian positiivinen, koska niin kuin mä kirjoitin mun IG:ssä, niin sussahan on parasta sun positiivisuus. Ja kun mä äänestin sua, siellähän ei niin kuin kuulu sitä, että mitä sanoo, mutta kun mä kirjoitin sen sun nimen, ja muistaakseni mä käytin sanoja, että sä oot liian kiltti tänne, koska se niin kuin vaan fiilis mulle välittyy, että tuolla on niin kuin tosi aika kierropeli tänä vuonna. Kyllä. No, mutta nyt sä sitten pääsit aitiopaikalle, sä tuut sinne aina heimoneuvostoiltoina laittautuneena. Ja mä muistan, kun sä, apua, eikö nyt se onkin sitten seuraava jakso, eihän Herran Jumala voisi siitä puhua. No mutta ei, no voin puhua, koska kaikki nyt tietää, että mä oon siinä jaksossa vielä mukanakin. Ja sä oot heimoneuvoston jurissa ja se on näkynyt RuutuPlussassa. Niin mä muistan, kun sieltä tuli tuulahdus sun tuoksua, kun sä tuoksuit puhtaalta pestyltä. Ja me oltiin silleen, että mitä Kertulle on tapahtunut? Joo, siis mä en ole käynyt kampaajalla siinä välissä ja
Olin käynyt laittaa kynnet ja ripset ja itse ruskettavat ja oli jotenkin ihan eri maailmassa sitten, kun tuli sinne. Siis se oli ihan uskomaton, kun me katsottiin, että mitä, ja sitten me muistan, että me spekuloitiin, että tuolla on ihan sellainen maskeeraajat, mutta ei siellä sitten tainnut ehkä olla. Ei ollut. Mutta siis se oli jännä, kun ekan kerran, kun tavallaan sinne tuli, niin jännitti siis niin sairaasti, että musta tuntui, että mä kävelin sinne ihan silleen jäykkälle, silleen, että apua, että nyt noin on vielä tuolla, miten ne ajattelee, jotenkin oli vielä ihan siinä gameissa mukana. Mutta sitten kun tuli parin kolmannen kerran, niin oli jotenkin oikeasti jo ihan täysin siinä arkimaailmassa. Ja sitten se koko peli tuntui niin kaukaiselta, ja se oli niin hassu katsoa, että kaikki kytotte siellä silleen, niin kuin ihan teetkö siellä tiloissa vielä, ja miettii vaan niitä pelijuttuja, ja sitten itse jotenkin silleen, että no, eihän se nyt niinku oikeasti niin vakavaa ole, mutta se on jännä, miten se muuttuu se mindset siellä pelissä ja sen jälkeen. Hei Kerttu, meillä on aina tapana jakaa täällä top ja bottom palkintoja. Okay. Eli bottom on nyt tässä niin kun se, ketä on vähän niin kuin silleen, että sä et tykkää. Eli nyt, että ketä sä oot semmonen, niin kun, kenet sä toivoisit, että lähtee vaikka seuraavaksi niin kun pois ja tulevassa jaksossa tai tämmönen niin kun ihminen, kenestä sä nyt fiilaa. Koska mä oon kiltti ja positiivinen, niin mä haluan vielä sanoa sen, että mulla ei ole ketään niin kuin, mitään vastaan tuolta. Mm. Et mun mielestä ollaan, niin kuin, mitä ollaan nähtykin porukalla joskus kaikkien kanssa, niin ihan joka ikisen kanssa on ollut mun mielestä kivaa ja hyvät keskustelut. Mutta jos puhutaan tuosta pelistä. Pelistä me puhutaan nyt, kun mietitään, että kyllä, kun sä seuraavan kerran astelit sinne heimoneuvostoon, niin kenet sä toivoit, että niin kuin äänestetään sun seuraksinne? No toi on taas hankala kysymys, koska jos mä olisin halunnut jonkun kivan ihmisen mun seuraksi, mä olisin sanonut, että se olisi ollut sinä tai Suvi. Mutta, oota nytte, mutta sitten mä en halunnut, että kumpikaan niinku teistä tippuisi, koska mä kannustin teitä ja halusin, että päästä pitkälle pelissä. Mutta jos mä olisin halunnut niinku ihan vaan sen takia, että mua äänestettiin, niin kyllä mä olisin halunnut, että Elias tippuu, koska hän niinku puhuu muut äänestää mua. Sen takia. Elias saa tämän jakson bottom-palkinnon. Ja no sitten top-palkinto, tuossa sanoitkin, niin tuleeko jaetuksi mulle ja Suville? Joo. Jee! Yeah. Kerrankin mäkin pääsen topiksi. Eka kerta. Mutta hei Kerttu, kiitos, että tulit meidän vieraaksi ja kiitos, että osallistuit Selviytyjät Suomi-sarjaan, koska mä niinku, okei, no mua harmittaa se, että kävi miten kävi, mutta se on vaan peli, niin kuin sanoit, ja me ollaan kaikki nähty kuvausten jälkeen, me ollaan kaikki väleissä, ei ole mitään, niin kuin, vaikka niin kuin ulkomaailmassa on koko ajan kohdistu meidän sarjan ympärillä, mutta meillä on kaikille hyvin asiat. Kyllä, ja musta on ihanaa, että oikeasti tutustunut tähän porukkaan ja saanut niin kuin ystäviä, että se on niin kuin mahtava juttu. Se on mahtavaa, eli te voitte siellä kohiskella, me ollaan kaikki ihan ystäviä keskenämme ja ei no hard feelings. Me tiedettiin, kun me lähdetään Selviytyjiin, että se on rankka peli ja se kestää maksimissaan 30 rapiat päivää. Kuka tässä kohtaa laskee päiviä? Kiitos Kerttu, että tulit vieraaksi ja teille katsojille, jos haluatte ilahduttaa itsenne ensi keskiviikkoa, niin tehkääpä tilauksia tuosta infoboksista, löytyy kaikki. Siellä on mahtavia tarjouksia. Tulee noita kondomeita ilmoittakseen vaikka ja mitä kuule, niin me suljetaan kameraa ja aletaan pitää hauskaa täällä. Kyllä, kiitos. Moikka. Moi moi!